Tietoturvasta huolehtiminen pitäisi olla yhtä arkista tekemistä kuin ovien lukitseminen ja ikkunoiden sulkeminen. Kaikilla näillä toimilla huolehdit, että kukaan ulkopuolinen ei pääse käsiksi yrityksesi tietoihin ja prosesseihin. Suunnataanpa siis katse hetkeksi tietoturvaa ja varmistetaan, että asiat ovat kunnossa. OPSEKin Mika Lindberg antaa samalla vinkkejä siihen, millä pääset tietoturva-asioissa alkuun tai varmistamaan yrityksesi tietoturvan ajantasaisuuden. Tämä video on toteutettu osana Eeruran Resilience-hanketta, jota tukee rahoittaa Interreg Baltic Sea Reach. Moi Mika ja tervetuloa. Kiitoksia. Kiva, kun pääsit tulemaan. Ihan kuule, kannustuspuheenvuoro ensin. Miksi tietoturvasta on niin tärkeää huolehtia? No se on ensinnäkin se, että kaikessa liiketoiminnassa niin kuitenkin käsitellään tietoa ja tänä päivänä se tieto alkaa olla sen liiketoiminnan yksi ydinasioita. Siellä on sekä tietenkin se, että siellä meillä on asiakastietoa, jos meillä on kuluttaja-asiakkaita, niin henkilötietoasiat tulee siellä mukaan. Ja sitten toisaalta sopimusten kautta me käsitellään monesti sitten niiden meidän yritysasiakkaiden tietoja. Niin kaiken sen suojaaminen niin estää toki niitä negatiivisia tapahtumia, mutta toisaalta sitten varmistaa sen, että me voidaan tehdä nyt positiivisia asioita. Joo, just näin. Miten tietoturva-asioissa pääsee alkuun? Tietoturva-asioissa niin kannattaa ottaa pieni askel taaksepäin tekniikasta. Että aloittaa sillä, että ymmärtää, miettiä, että mitäs ne tärkeät tiedot mulla on. Mm. Miten, onko ne suojattu varmasti tai liittyykö niihin jotain uhkakuvia eli riskejä. Ja sitten sen jälkeen lähtee liikkeelle. Okei. Okay. Ja itsellä tulee ainakin ensimmäisenä perusasiana mieleen joku salasanat. Niin minkälainen on hyvä salasana ja miten niiden kanssa kannattaa ottaa huomioon? No toi on hyvä, että se tulee ekana mieleen, koska vaikka paljon puhutaan, että salasanat on sellaista asiaa, mikä vanhenee, niin oikeasti ne on vielä tällä hetkellä yksi ydinasioita, millä me suojataan ihan henkilökohtaisesti ja sitten just niitä yritysten tietoja. Hyvä salasana on semmoinen, joka merkkaa sulle itselle jotain. Mm. Kukaan muu ei siitä välttämättä ymmärrä mitään. Sen ei tarvitse olla mikään kryptinen kirjainteinen numeroinen yhdistelmä, mitä sä et millään itse muista, vaan mieluummin pitkä, vaikka jopa lause, joka merkkaa sulle itselle jotain. Sitten sinne sujuvasti niitä numeroita, kirjaimia, erikoismerkkejä. Se on aika hyvä. Käyttää sana ehkä salalause on parempi. Okei, toi onkin hyvä vinkki. Sitten on tullut vastaan ainakin töissä, jossa on järjestelmässä kaksivaiheinen tunnistautuminen, niin kannattaako se ottaa käyttöön? Se pitää ottaa käyttöön. Että ei ole mitään selitystä, miksi et käyttäisi sitä, jos järjestelmä sen mahdollistaa. Että on se sitten ne yrityksen sometilit tai henkilökohtaisetkin sometilit ja sähköpostit ja muut, niin kaikkien aina se kaksivaiheinen. Ihan aina. Okay. Ei tingitä siitä. Täytyy katsoa omaankin peiliin. Kyllä. Joo. Entäs sitten varmuuskopiointi? No varmuuskopiointi on semmoinen juttu, että se meinataan vähän unohtaa, kun me ollaan nykyään pilvimaailmassa. Sitten vaan ajatellaan, että kyllä ne on siellä pilvessä. Mutta se voi olla semmoinen juttu, että aina se pilvipalvelun tarjoaja ei välttämättä, että jos sattuu jotain ikävää, niin ne voi sieltäkin kadota, niin pilvestäkin ottaa ne tärkeimmät tiedot itselleen. Tai sitten varmistua vähintään, että se, mitä pilvipalvelua käyttää, niin siellä hoidetaan varmuuskopiointi. Sitten jos niitä löytyy sieltä vaikka sit omalta läppäriltäkin, niin sitten siinä kohtaa niin voi hankkia pilvipalvelu minnessä sitten ottaa se varmuuskopioin. Okei, okay. Noin niin kuin molemmin päin. Ja molemmin päin, joo. Just näin. Okei. No miten sitten, jos puhutaan niin kuin vaikka fyysisestä laitteesta, niin miten niitä suojataan? No fyysisessä laitteessa, niin siinä on se, että me tupataan tallentaa sinne kuitenkin jotain. Mm. Eli sielläkin on sitä aktiivista tietoa, niin se on sitten salaaminen, salakirjoitus, kryptaaminen. Sillä on monta tämmöistä termiä, mutta se tarkoittaa sitä, että ne tiedot ei ole kenenkään. Kukaan ei saa sitä tietoa haltuun, vaikka esimerkiksi varastaa sitä, unohtaa se junaan ja se päätyisi väärin käsiin. Niin sieltä ei sitä tietoa saa ulos silloin, kun se on salattu. Okei. Pätee kannettaviin, pätee puhelimiin. Miten se vaikuttaa sen koneen käyttöön tai puhelimen tai tietokoneen käyttämiseen? Ei mitenkään. Kukaan sä et huomaa sitä, kun sä käytät sitä. Ja käyttöönotto maksaa 0 €. Se on asetuksista laitetaan päälle. Ja toivottavasti jatkossa se on myöskin oletuksena päällä, mutta vielä toistaiseksi ei. Okei. No miten sitten verkossa tulevat uhat? Riittääkö se, että mulla on virustorjunta ajantasalla? No se riittää, tai sanotaan näin, että virustorjunta on ehkä vähän, se on pikkusen, me joudutaan jättää se termi nyt jo arkistoon, että puhutaan mieluummin vaikka tietoturvasovelluksesta, kun se suojaa sitten laaja-alaisemmin. Eli sanotaan näin, että varmistuu siitä, että ensinnäkin itsellä on ajantasainen tietoturvasovellus, mikä tänä päivänä puhutaan vaikka semmoisilla termeillä kuin edistyneiden uhkien torjunta ja muuta. Se on fiksumpi kuin se perinteinen virustorjunta. Se on hyvä lähtökohta, se suojaa konetta verkkotasolla ja sitten just tämmöisiltä haitallisilta ohjelmilta. Okei. No onko väliä,
mä oon jossain kahvilassa, niin saako mennä ihan mihin verkkoon tahansa vai? No sanotaan, että semmoista pientä tuota noin, niin voisiko sanoa, että arviota kannattaa aina tehdä. Että jos on kotimaassa ja meillä tyypillisesti kaikilla tuossa kuitenkin kännykässä on aika hyvät datat, paketit, jakaa sitten vaikka siitä mieluummin. Että se on aina semmoinen varmempi. Silloin sä tiedät, että se kulkee varmasti tämän liittymän ja tämän operaattorin kautta, eikä missään muualla. Okei. Joo. No sitten tällainenkin termi on tullut monta kertaa vastaan kuin kalastelu. Miten se liittyy tietoturvaan? Kalastelu, se on ihan hyvä termi, koska se on vähän semmoista niin kuin onnenkantamoista niitä rikollisilta. Mm. Eli nehän pyrkii huijaamaan meitä erinäköisin tarinoin, luovuttamaan just niitä käyttäjätunnuksia ja salasanoja, laskuhuijauksia, antaa vääriä tilinumeroita, lähettää tekaistua laskua. Se on semmoinen, se kalastelu on semmoinen, siitä on muodostunut semmoinen yleistermi kaikille näille huijauksille, mitä tulee. Mutta se kalastelu itsessään viittaa siihen, että anna meille käyttäjätunnus ja salasana. Lähetetään linkkejä, liitetiedostoja, mistä klikkaamalla, sitten sä päädyt sivulle ja sitten sanot, hei, Microsoft tai Google-tili, kiitos, kerro tänne. Mm. Ja siinä pahimmillaan menettää käytännössä pääsyn siihen tiliin kokonaan. Joo. Eli ne tiedot ovat sen jälkeen sillä rikollisella. No, mistä mä tunnistan kalasteluviestin? Sen tunnistaa oikeastaan siitä, paras mihin voi tarttua on aina se asiayhteys. Siihen, että kun sä saat jonkun viestin, jossa, joka tuntuu oudolta, että kuuluuko mulle tulla tämmöistä? Minkä takia tämä ihminen lähettää mulle tämmöisen viestin? Minkä takia niin se tulee nyt, miksi on silloin kauhean kiire, minkä takia mun pitää klikata tätä linkkiä. Se on hyvä merkki, että kun sä alat kyseenalaistamaan sitä vähän mielessäsi, niin sä olet tehnyt jo tunnistamista siitä, että sun on vain jotenkin tarkistettava se. Tyypillisiä on just nämä tämmöiset, että tulee yhtäkkiä täysin oudon. Sinällänsä ehkä tutulta ihmiseltä tulee viesti vaikkapa, että hei, tässä viimeisin laskumme. Ja normaalistihan ne kulkee yleensä siellä verkon välityksellä. Niin siinä kohtaa pitää jo hälytyskellot soida ja sitten soittaa sille toiselle. Ei vastata siihen viestiin, vaan soittaa sille henkilölle kysymys. Hei, oletko sä lähettänyt tämmöisen? Onko tämä ihan oikea juttu? Todennäköisesti vastaus on, että ei ole. Älä vaan klikkaa sitä. Eli ottaa se toinen tapa varmistaa se asia. Joo. No tietoturva on varmaan yhtä vahva kuin se heikoin lenkki. Ja, mitä yrittäjä tai yrityksen johto voisi tehdä, että jokainen tunnistaisi sen oman roolinsa siinä tietoturvassa? Joo, vahvistetaan sitä lenkkiä ja murretaan se, niin kuin se ajattelutapa siitä, että henkilöstö on heikoin lenkki ja tehdään siitä yksi tosi vahva lenkki. Eli hyvä ohje ei tarkoita sitä, että sen pitää olla eeposmainen, vaan enemmänkin hyvä ohje, joka kertoo konkreettisesti, mitä tehdään, mitä pitää tehdä, mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä. Ja sitten semmoinen tärkeä juttu, että jos jotain menee pieleen, mihin olet yhteydessä? Ettei tule sitä paniikkia, jos sitten vahingossa klikkaa sitä linkkiä, vaan tietää sen. Koulutetaan se ihmisille, annetaan se niille niin, että niin on helppo päästä siihen. Ja sitten se koulutus ei ole vain kerta vuoteen muistutellaan asiasta tai kerta viiteen vuoteen, vaan semmoista, että aina sopivilla aikavälillä muistutellaan. Etenkin jos uutisvirrassa tulee vastaan asioita, jotka esimerkiksi liittyy meidän yrityksen toimintaan, niin hei, tämmöistä on liikkeellä. Muistakaa, alkaa tarkkana. Joo. No tuossa kävikö vähän, sitä nostit toi jo, että ei vaan kertavuoteen muistutella, mutta se on vähän kuin jatkuva prosessi huolehtia siitä tietoturvasta. Mistä sä lähtisit nyt liikkeelle, jos pitäisi saada yrityksen tietoturva-asiat ajan tasalle? Jos on semmoinen olotila, että ei oikein tiedä, missä me ollaan, niin kyllä se lähtee siitä just, mitä mä sanoit siinä alussa. Ajatellaan sitä, että tiedetäänkö me, mitä kaikkea me käsitellään, missä järjestelmissä. Onko me suojattu ne järjestelmät? Liittyykö niihin jotain semmoisia, että me tiedetään, että tämä ei ole ehkä ihan kunnossa? Ja tietääkö meidän ihmiset, miten ne käyttää niitä? Ja sitten just nämä tekniset jutut sen jälkeen näihin niin kuin tietokoneisiin, kännyköihin ja tämmöisiin, niin sitten ne on helppo ratkaista sen jälkeen siitä. Joo. Voisiko sitä ajatella, että olisi tällainen joku kuukausi- tai vuosi-tsekkilista, että mitä voisi vaikka kuukausittain varmistaa? Sanotaan näin, että vähän riippuu tietenkin siitä organisaation koosta. Pienellä yrityksellä niin kuukausittain voi, siellä on niitä rutiineja toki, että varmistetaan, että jos niitä varmuuskopioita otetaan tai muuta, niin niissä on tietenkin hyvä olla semmoinen sopiva sykli. Ja sitten vähän riippuu siitä, että miten muu toiminta menee. Että jos henkilöstöllä on vaikka puolivuosittain joku koko koulutuspäivä, niin mahtuisiko sinne se tietoturva? Mm. Että siitä ei tule semmoista erillistä saareketta, vaan se soljuu siellä arkipäivässä, arjessa mukana. Ja sitten toki nämä tämmöiset just, että mitä meillä on ja ketkä kumppanit meillä on käytössä ja onko meidän tietoturva ajan tasalla, niin ne voi olla sitten ihan semmoisia just vuosittaisia tarkastuksia. Okei, kiitos. Hyviä käytännönläheisiä vinkkejä. Kiitoksia.